Työhyvinvointi on hyvin laaja käsite, mutta jos me ajatellaan sitä yksilön kannalta pitkälti, niin puhutaan kokonaisvaltaisesti psykofyysis-sosiaalisesta hyvinvoinnista. Eli millä tavoin mun fysiikka on tasapainossa, minkälainen fyysinen kunto mulla on sen työn vaatimuksiin nähden. Toisaalta psyykkinen, minkälainen mulla on se psyykkinen hyvinvointi, mun mielen hyvinvointi. Ja puhutaan psykologisesta pääomasta, motivaatiosta, tunneälystä muun muassa. Ja sitten sosiaalinen on tietenkin se, että ihminen on laumaeläin ja sen myötä me halutaan kuulua joukkoon. Ja minkälaiset sosiaaliset verkostot meillä on työpaikalla ja vapaalla, miten ne on tasapainossa. Kun me lähdetään tekemään elämäntapamuutosta, niin se on ensinnäkin päätös. Haluanko minä sitä itse? Miten minä olen valmis sitoutumaan siihen? Ja muutos ei tapahdu itsekseen, se vaatii valtavaa ponnistelua. Sanotaan, että 180 päivää pitäisi olla toistoja ennen kuin siitä muutoksesta tulee uusi tapa. Eli pitkäjänteistä työtä, pettymyksistä huolimatta uudelleen ollaan sitkeitä ja jatketaan valitsemaa polkua.